aloitetaan. Minä olen Ylimäen Tommi, TKI-painottainen lehtori täällä Seamkilla ja muun muassa nyt sitten tässä Tehodata-hankkeessa mukaan. Mulla annettiin tämmöinen puheenvuoro tai puheenaihe kuin itsenäinen jatkuva oppiminen verkossa ja miten nyt ehkä nimenomaan sitten PK-yritykset pystyy jatkuvan oppimisen palveluita, tarjolla olevia ohjelmistoja ja alustoja hyödyntämään siinä omassa koulutustarpeessa ja sen koulutustarpeeseen vastaamisessa. Kaikki showt on hyvä aloittaa jonkinlaisella kevennyksellä, niin päästään alkuun. Eli tämmöinen sattumaa vastaan tuossa ihan aidosti sattui tämmöinen tekstipätkä muutama aika sitten tuolta internetin ihmeestä maailmasta, jossa tällainen Danny Antelle, en tiedä kuka hän on, mutta sanoi, että it baffles me that we have all the information available online to learn anything for free, but you still have to pay $30,000 per year just to hear some professor explain everything so poorly that you end up learning it all from the internet anyways. Eli tämä jollain tavalla ehkä vitsaillaan siitä, että virallinen koulujärjestelmä ja minkälainen missäkin maassa on, Suomessa yleensä julkissektorirahoitteinen ja Amerikassa ehkä yksityisrahoitteinen ja näin ollen niin yksilölle maksullinen, ei kykene enää välttämättä kilpailemaan maksuttoman sisällön kanssa, maksuttoman koulutussisällön kanssa internetissä, jota on tarjolla kaikille, jotka sitä kutakin tietoa kulloinkin tarvitsee. Tietysti nyt sitten totta kai voi olla hyvin montaa eri mieltä ja on monia näkökulmia, semmoinen niin tätä näkemystä, hieman raflaavaa näkemystä puoltava näkökulma on tietysti se, että kun meillä nyt sitten on globaalilla tasolla tai ainakin nyt englanninkielisen länsimaisen kulttuuripiirin tasolla kun paljon tarjontaa, niin sieltä erottuu ne parhaat tekijät kyllä. Ja näin ollen voi olla, että vaikkapa täällä meillä Seamkissa, näin lehtorinahan tämä tulee minua kohti, niin voi olla vaikeaa tarjota parempaa sisältöä kuin mitä ne maailman parhaat kunkin asian asiantuntijat ja myöskin niin kuin pedagogisesti pätevät ihmiset kykenevät tarjoamaan. Toisaalta taas niin kuin opetusta tarvitsevan yksilön kannalta tai kouluttautumista tarvitsevan yksilön kannalta voi olla aika vaikeaa oikopäätä tietää, että mikä sisältö, kun internetissä on kaikkea tarjolla, niin mikä sieltä syötänyt on sitten juuri sitä, mitä hän tarvitsee ja mikä on niin kuin jossakin tietyssä teemassa laadukasta ja mikä taas laadutonta, eli tämmöinen tietynlainen, sanotaanko vaikka kuratointihan sieltä voi puuttua. Että eihän tämä Danny tässä nyt aivan suoraan pelkästään oikeassa ole, mutta tähän teemaan sopivasti tämmöinen pätkä tuli vastaan. Sieltä tähän lyhyen puheenvuoroon. Mä tykkään aina ajatella ensin, että kun on joku otsikko, niin mitä se otsikko tarkoittaa, eli mitä on jatkuva oppiminen ja ehkä nyt hiukan, että miksi sillä on jotain väliä ylipäänsä. Minun mielestä pari avainkäsite tässä on siis tämä avoin oppiminen ja avoimet sisällöt, mitä ne tarkoittaa, ja sitten siihen varsinaisen pihviin, eli minkälaisia palveluita tähän nyt sitten on tarjolla meidän tässä PK-yritysten saatavilla. Ja ehkä hiukan raflaavasti sitten sen loppuun, voikohan tällä ilmiöllä tehdä jotenkin rahaa, mitäs se puoli, että ei olekaan kouluttautumassa välttämättä, vaan tarjoamassa koulutusta, mitä se voisi olla. Tämän tapaisilla asioilla, mitä siis oli se jatkuva oppiminen, tuossa on kaksi lähdettä, tai kaksi lyhyttä tekstikatkelmaa, toinen on OKM:n opetuskulttuuriministeriön sivulta ja toinen sitten ihan meidän Seamkin sivulta. Ja miksi tämä opetuskulttuuriministeriön sivulla on siis se, että tämmöinen jatkuva oppiminen on nyt ihan hallitusohjelmaa myöten tunnistettu ja tunnustettu tarve, jossa se nyt sitten määritellään tuolla tavalla, että jatkuvalla oppimisella ja siis sitä tukemalla hallitusohjelmassa, sitä tukemalla vastataan tarpeeseen kehittää ja uudistaa osaamista elämän ja työuran eri vaiheessa. Okay. Ja onpa siellä hallitusohjelmassa vielä tämmöinenkin sitten, kun se tietynlaisia toimenpiteitä luetellaan pitkät liudat, niin osattu sanoa, että tällaisiin uusiin osaamistarpeisiin vastaaminen edellyttää koulutusjärjestelmän joustavuutta ja ihmisille mahdollisuuksia päästä, ja minä olen laittanut vahvennuksen tarvitsemansa koulutukseen työn ohessa ja sen aikana. Eli toisin sanottuna, toisin kuin joskus aiemmin, ja vuosikymmeniä, vaikka vuosisatoja aiemmin tähän mennessä, niin
nykyaikana tämmöiset ihmisen osaamistarpeet, eli se minkälaista kyvykkyyttä tarvitaan, jotta pystytään kilpailussa pärjäämään kansainvälisesti ja jopa ihan paikallisestikin, niin ne tarpeet vaihtelevat ja ne muuttuvat huomattavan nopeasti. Joskus ennen vanhaa riitti, että opiskeli yhden ammatin ja oli sitten vaikka nyt seppä koko ikänsä, mutta tuota, siitä kun tullaan tähän nykyaikaan ja tästä eteenpäin, niin ei voi kuvitella, että ainakaan kovin yleistä olisi se, että yksi ammatti riittää, saatikka sen ammatin sisällä ei tarvitse opiskella mitään lisää. Mutta toisaalta niin päin, että yksittäisten ihmisten niin kuin omassa elämässä se mahdollisuus kouluttautua ja niin kuin toisaalta tarve hakea koulutusta on hyvin vähän aikaa aina kulloinkin auki, semmoinen aikaikkuna, että no nyt minulla olisi mahdollisuus suorittaa jotain lisäopintoja. Ja siihen tuossa ehkä viitataan tuolla vahvistulla kohdalla, että pitää joustaa koulutusjärjestelmän, että ihmiset pääsee koulutukseen silloin, kun heille se sopii ja he sitä tarvitsevat. Eikä niinkään niin päin, kun koululle sattuu sovita järjestää joku kurssi. No, eli tämä on nyt ihan hallitusohjelman tasolla merkittävä asia, tämmöinen jatkuva oppiminen. Ollaan siis aallon harjalla, sanotaanko. Ja taas tosiaan SEAMKin puolella, ja vastaavasti kaikkien muidenkin korkeakoulujen puolella epäilemättä, sanotaan näin, jatkuvalla oppimisella vastaamme tarpeeseen kehittää ja uudistaa osaamista elämän ja työuran eri vaiheissa. No, siinä on sanottu, osaamisvaatimukset muuttuvat osaamistason teknologian kehittymisen myötä ja on tärkeää luoda erilaisia kouluttamisen polkuja. Eli tämä on niin kuin myös tämmöisessä virallisessa koulujärjestelmässä havaittu asia, että pitää pystyä tarjoamaan koulutuksia, jotka on ikään kuin kevyesti osallistuttavissa silloin, kun se äsken mainittu aikaikkuna on auki. Nyt tämän Kalvosetin idea ehkäpä on se, että täällä on muutamia linkkejä aina, no ei ihan joka sivulla, mutta lähes joka sivulla. Mä toivon, että sieltä sitten, kun on joku itseä kiinnostava kohta, niin voi käydä niitä tästä materiaalista poimimassa, joka on jaossa. Okei, no tuota, semmoisena jonkinlaisena aktivoivana kysymyksenä tai ajatuksena, tuossa on pari kuvaa. Toinen on jotain perinteistä auton huoltoa varmaankin. Sovitaan nyt vaikka, koska on joku iskarin vaihto menossa vai mitähän tuo nyt voisi olla. Toisessa on jonkunmoinen savityö ehkä. Ja tämmöisiä käytännön konkreettisia tekemisiä. Ja hetken aikaa sitä voisi varmaan tykönään pohtia, että kuinka on, jos nyt ei puhuta mistään yliopistokursseista tai muistakaan virallisista kokonaisista kursseista, vaan ihan yksittäistä pienistä työtehtävistä. Että oletko kohdallasi joskus hakenut esimerkiksi YouTubesta johonkin tiettyyn yksittäiseen, vaikka nyt hyvinkin pieneen työhön, apua, ohjeistusta, tietoa? Ja jos olet, niin miksi YouTubesta, miksi internetistä, miksi jostain virallisesta koulusta, vaikka tässä näiden ammattien kohdalla jostain ammattikoulusta? Löytyykö sitä apua ja oliko sen avun tai vaikkapa jonkun tietyn löydetyn videon kohdalla, oliko siinä ongelmia tässä prosessissa? Toimiko se hienosti vai oliko se jotain, mikä ei sittenkään toiminut? Tämmöistä kannattaa pohtia, se virittää hieman tähän ajatukseen. No, tämmöinen avoimuus on tietysti monellakin yhteiskunnan sektorilla jonkinlainen päivän sana. Se on joka paikassa, kaiken pitää olla avointa tai toivotaan, että asiat on avoimia. Ja niinpä se on tähän oppimiseenkin tullut, ja tosiaan tämmöinen avoin oppiminen nyt sitten on tietynlainen suuntaus laajemminkin maailmassa, jolla niin kuin yhtenä ideana on se, että mahdollistetaan pääsy eri ihmisillä, eri ikäisillä, eri taustasta tulevilla, eri maista tulevilla ihmisillä päästä käsiksi tarvitsemansa koulutukseen, saavutettavuutta, esteettömyyttä, tarjontaa, oppia, keskeisyyttä lisäämällä. Ja tietysti tässä nyt, niin kuin nyt monessa muussakin sarassa, niin tämä digitaalisuus on juuri se mahdollistava teknologia, mikä nyt ehkä on se uusi piirre sitten, tai sanotaan nyt esimerkiksi enää uusi, mutta kuitenkin uudehko piirre. Eli se, että meillä on olemassa internet ja sinne on mahdollista laittaa sisältöä, ja siihen on eri puolilla maailmaa ihmisen mahdollisuus päästä käsiksi. Ja oleellista siis on se, että ei tarvitse olla enää ainakaan välttämättä ja ainakaan joka kerta jossain tietyssä paikassa tiettyyn aikaan, kun tätä kouluttautumista tekee. Vastaavasti tämmöinen käsite kuin avoimet oppimateriaalit, no se nyt jo sanakin sanoo, mitä se tarkoittaa. On olemassa koko liuta kaikenlaista sisältöä, yksittäistä vaikkapa videoista tai PowerPoint-seteistä kokonaisiin kirjoihin ja
työohjeisiin ja standardeihin ja mihin nyt sitten, joita saa käyttää hyvin pienin kustannuksin tai hyvin pienin rajoituksin myöskin muokata eteenpäin. Ja näistä tämä nyt jossain määrin koostuu, tämä meidän tällä kertaa puheensa oleva jatkuvan oppimisen mahdollisuus. Tuo kolmen laatikon kohta liittyy nyt ehkä enemmän tämmöiseen niin kuin virallisen koulun, formaalin julkissektorin rahoitteisen koulun kipuiluun siitä, että missä määrin me edes jatkossa pärjätään tämmöistä avointa oppisältöä vastaan, jossa, niin kuin sanoin, globaalit parhaat osaajat tekevät sisältöä ja vieläpä ehkä osaavat esittääkin hienolla tavalla, tehdä vaikkapa laadukkaita videoita niistä asioista ja mukaansa tempaavaa sisältöä kaiken kaikkiaan. Kuinka me siinä kilpailussa pärjäämme ja mikä se meidän lisäarvomme tällaisessa tarjonnassa on. Mutta se ei ehkä nyt tähän esitykseen tarvitse muuta kuin nyt jättää mieleen, että meidänkin pitää tätä kilpailukykyä me ylläpitää jatkuvasti ja miettiä eteenpäin. Okei, no niin. Mitä ne siis ovat? Minkälaisia asioita meistä itse kukin ja meillä tämä kohderyhmä tässä, PK-yritykset, PK-yrittäjät, PK-yritysten työntekijät, minkälaisia työkaluja nyt ainakin on olemassa ja mikä niiden keskinäisiä eroja on. Tämä on vähän tämmöinen käsitelistaus, mutta niin kuin on hyvä erottaa, että tarjolla on hyvin monenlaista sisältöä, monen tasoista, monen laajuista sisältöä. Ja niillä on hieman niin kuin eri tavoitteet tai tarkoitusperä kohderyhmä. Mä olen ensimmäiseksi nostanut tavallaan isoimmasta pienimpään, jos jotenkin tämän listan. Ensimmäiseksi nostanut ehkä hiukan muodikkaankin termin, tämmöinen lyhenne MOOC, M-O-O-C, eli Massive Open Online Course, joita nyt sitten on erilaisissa palveluissa, joita tuossa parin kauan päästä listaan lisääkin. Eli ideana on se, että on valtavia verkkokursseja, joissa on satoja tuhansia opiskelijoita, tai jotka on niin satkin tuhannet opiskelijat käyneet, ei nyt tietysti välttämättä yhtä aikaa, joita lähtökohtaisesti tarjotaan täysin avoimesti. Ne on sangen usein jopa maksuttomia tai ainakin hyvin, hyvin pienellä maksulla osallistuttavia, ja ne aika usein on jonkun ihan virallisen yliopiston, kansainvälisenkin yliopiston tavallaan normaalia kurssitarjontaa, joka siis luetaan hyväksi, kun sitten jotain vaikkapa myöhempää tutkintoa lähtee tekemään, mutta jotka toki toimivat myös ihan itsenäisiin kokonaisuuksiin. No sitten on aika paljon kaikenlaista tämmöistä oppimateriaalia, johon ei välttämättä sisälly sitä niin kuin opettajan tarinan kerrontaa sen kummemmin, vaan onpahan vain erilaisia dokumentteja, erilaisia vaikkapa nyt sitten tehtäväsettejä tai muuta tuota, materiaaleja, joita kukin voi hyödyntää itsenäisesti sen mukaan, mitä kykyjenä ja tarvitsee ja kerkiä, englanniksi open courseware. Ja kun tullaan taas niin alaspäin, niin siinä missä tämä MOOC-termi ehkä vähän väärälläkin tavalla vallannut kielenkäyttöä, niin toki sitten on olemassa semmoisia pieniä suljettuja kursseja ja vastaavasti pieniä avoimia kursseja. Joten jos ei ole satoja tuhansia eikä 10 000 osallistujia, vaan mieluummin vain kymmeniä tai satoja osallistujia ehkä. Ei sen tarvitse mitään tarkkaa rajaa piirtää, mutta oleellista on se, että se niin kuin opettajan resurssi on aivan eri tavalla käytössä ja tämmöiset niin kuin live-resurssit aivan eri tavalla käytössä kuin tuommoissa massiivisissa verkkokursseissa. Ja jonkinlaisen esimerkkinä näistä nyt tietysti esimerkiksi avoimen ammattikorkeakoulun tarjoamat kurssit ja avoimen yliopiston tarjoamat kurssit, joita nyt sitten on erilaisilla tarjottimilla näytillä, joita sieltä kätevästi on kätevä osallistua, olipa tekemässä kokonaistutkintoa tai perehtymisen jonkin tiettyyn asiaan. No edelleen tietysti on myöskin olemassa erilaisia verkkokursseja, jotka on ihan selvää liiketoimintaa. Tämä nyt hieman viittaa siihen, mitä mä siinä muutaman kautta taaksepäin sanoin, että voisikohan tällä tehdä rahaakin. Eli ihan täysin yksittäisenä esimerkkinä, joka tässä itse tuli mieleen tai mihin olen tutustunut, niin jos nyt vaikkapa valokuvaamisesta tai videokuvaamisesta tai sanotaan tämmöistä videotuotannosta kaipaa hyvinkin ammattimaista koulutusta, niin muutamilla sadoilla euroilla, muutamilla tuhansilla euroilla pääsee todella hyvään sisältöön kiinni ja saa ihan ammattimaista opetusta, jopa henkilökohtaistettunakin. Tässä on nyt vähän
modifoituna tarpeisiin. No edelleen, kyllä mä itse näin lasken kaikenlaiset blogit, videot, ammattilaismaiset keskusteluketjut ja muuta, kyllähän nämä tämmöistä oppiselta ovat nekin, mutta siellä mennään jo siihen päähän, että ei enää tiedä, että mikä sisältö on hyvää, mikä on huonoa, jos varsinkin se koko teema on itsellä operin vieressä. Okei, Moogista tuossa jo puhuinkin, eikä siitä sen enempää. Ilmiö itse asiassa jo aika vanha. Ehkäpä ensimmäinen kerran tämmöistä termiä on käytetty vuonna 2008, eli ei tässä enää mistään uudesta asiasta millään tavalla puhuta. Mutta pikkuhiljaa näitä on maailmalle ilmestynyt. Ja tämä on ehkä nyt semmoinen yksi viesti, minkä tässä haluan mieleen jättää, että kun meillä on joku teema, vaikkapa nyt se äsken mainittu videokuvaaminen tai joku ihan perustieteet, matematiikka tai tietyt insinöörialat tai miksei yhtä hyvin monet humanistisetkin alat, mutta yhtä hyvin siis joku ihan niin kuin yksittäinen vaikkapa ohjelmiston käyttö tai joku muu teknologian käyttäminen jossain tietyissä tarkoituksessa. Kun sinne on tämmöistä globaalia tarvetta, niin sen ympärille näkyy syntyvän myöskin globaalia koulutustarjontaa. Ja niin kuin mä oon laittanut tuohon kilpailun erottaa jyvä takanoista, että sanoisin niin, että jos jollakulla kurssilla, joku teema, vaikka nyt energian siirtolinjat, ei tämä nyt täysin hatusta, niiden suunnittelu, mitoitus. Jos semmoinen teema on, niin sillä löytyy joku kurssi maailmalta, jolla nyt on vaikka 57 000 kävijää ja keskiarvo 0-5 tähteä on vaikka 4,7 esimerkiksi. Niin on varsin todennäköistä, että se on erinomaista sisältöä, jonka läpikäyminen ei ole ajanutkaan. Elikkä näillä alustoilla, missä näitä kursseja esitellään ja jotka on niin kuin teknisiä mahdollistajia tälle toiminnalle, yleensä niissä on tämmöinen jonkinlainen niin kuin näyteikkuna ja näkyy montako kävijää tällä kurssilla on ollut, mikä on ollut arvosana, mikä on ollut palaute. Ja täytyy sanoa, että aika huipputason tuotteitahan nämä jo parhaimmillaan ovat. Mikä tietysti johtaa siihen, että aivan löyhin resurssein tämmöistä ei voi vakavissaan kuvitella tekevänsä. Minun mielestä alkaa olla kuin joku pienen elokuvan tai joku dokumenttipätkän tekemistä. Siinä tarvitaan hyvin monenlaista ammattitaitoa. Ja näinpä ollen, puhuttiinpa nyt Moogeista tai vähän pienemmisiä kurssikokonaisuuksista tai ihan nyt jostain yksittäisestä niin kuin, tietosisällöstä, oppisisällöstä, niin se organisaatio, joka ne tarjoaa, oli joku tällainen SEAMC tai joku yksittäinen yritys omalta alaltaan tai mikä nyt sitten. Sen täytyy linjata, että mitä tällaisella toiminnalta, kun näitä tehdään, mitä tätä haetaan. Virallisella koululla voi olla esimerkiksi tämmöiset sisäänpääsylinjat yksi juttu, mutta yritystoiminnassa mä ajattelisin, että semmoinen oman ammattitaidon esille tuominen on eräs mahdollinen tavoite. Ja toisaalta tietysti, jos se tekee sitä kouluttamista ihan ammattimaisesti, niin se on maksullista liiketoimintaa itsessään. No joo, näihin kannattaa tutustua erityisesti, jos nyt on jotain tämmöistä niin kuin, teknologia-teemaa, mitä haluaa tutustua. Tai haluaa perehtyä tai opiskelemaan vaikkapa nyt sitten ohjelmointia ihan perustasollaan tai hyvinkin pitkälle menevällä osaamistasolla. Löytyy suomeksikin, mutta tietysti erityisesti englannin kielellä sisältöä. Ja nyt yhtenä esimerkkinä täällä Helsingin yliopiston pyörittävä moog.fi, jossa on avoimesti ja tosiaan niin kuin, käyttäjän ehdoilla ja käyttäjän aikatauluun nojautuen, niin pystyy ottaa hyvin moninaisia kursseja, tosiaan muun muassa ohjelmointiin liittyen. Tai vaikkapa johonkin data-analyysiin tai keinoälyyn tai monen muuhun teemme. Ja näitä hyödyntää muutkin kuin Helsingin yliopisto, tuossa nyt on joitain esimerkkejä myöskin näistä ammattikorkeakouluista. No, näitä ratkaisuja nyt on muitakin, totta kai. Ja on ihan yksittäisiä verkkosivustoja ja sitten tämmöisiä näyteikkunoita. Oleellista tietysti se, että mitä sujuvampi sitä on loppukäyttäjän käyttää, niin sen enemmän sille alustalle yleensä käyttäjä tulee. Ja nyt sitten tuo moog.fin ohella, niin tuossa on pari tuommoista, tai itse kolmekin, hyvää osoitetta, johon kannattaa perehtyä, jos
esimerkiksi oman henkilökunnan kouluttautumista ja kouluttamista miettii, tai ehkäpä antaa henkilökunnan itsensä perehtyä. Nämä on siis suomalaisia palveluita ja suomalaisiin korkeakouluihin, eli tuo Campus Online ja Digikampus Campus Online on ammattikorkeakoulujen tarjontaa, ja Digikampus taisi olla myös yliopistotarjontaa. Ja Fitech.io on nyt sitten niin teknillisten korkeakoulujen, tässä on teknillisten yliopistojen nykyään kurssitarjontaa. Ja niin kuin paremminkin myyntimies, niin muun muassa itse tuossa ihan tuoreeltaankin Fitech.io:sta ilmoittaudun yhdellä automaatiotekniikan kurssille, eli sieltä ihan muutamassa hetkessä täysi yliopistokurssi tuli saataville ja siis siihen sisältöön pääsee sitten käsiksi ja kurssi lähtee pyörimään maksutta. Eli nämä on aivan erinomaista sisältöä ja vielä semmoisen niin kuin lisäbonuksena on siis se, että nämä täällä suoritettu kurssit tai tätä kautta mukaan hypätyt kurssit hyväksytään näissä korkeakoulussa ihan aitoina opintopisteinäkin, eli jos sitä haluaa ikään kuin virallistaa sitä osaamistaan sitä kautta, niin sekin on mahdollista. Kun taas jos katsoo vaikka YouTubesta hyvän videon, niin sehän ei tietysti jää mitään se kummempia merkki. Okei, no sitten pari muuta palvelua, johon voi kannattaa tutustua, jos taas kansainvälisen tason kursseja hakee ja jotain niin kuin hieman ehkä sanotaan niin kuin spesifimpää teemaa, johon ei suomenkielistä opetusta ehkä mahdu löytymäänkään. En nyt näitä sen tarkemmin tässä käy läpi, mutta tämmöiseksi niin kuin muistikuvaksi. Vissiinkin niin kuin vanhin näistä tämmöistä portaaleista on edx.org, jossa nyt sitten on erilaisia aika laajakin ohjelmia, yksittäisiä kursseja ja sitten tämmöisiä erilaisia virallisia sertifikaatteja sekä kansainvälisiltä yliopistoilta että tutkimuslaitoksilta että yrityksiltä. Ja tämähän voi olla siis varsinkin nämä jälkimmäiset niin hyvinkin tärkeitä, jos jonkin tietyn yrityksen tiettyyn teknologiaan vaikkapa haetaan sertifikaatteja, niin täältä niitä voi löytyä. Vastaavasti tämmöinen Coursera.org, yhtä hyvin, siis siellä on maksullisia ja maksuttomia kursseja molempia, ja näitä on myöskin tietyt suomalaiset korkeakoulut hyödyntäneet, siis tätä alustaa, eli näitä hyväksytään sitten tietyllä tavalla näitä suorittuja kursseja ikään kuin aidoiksi opintopisteiksi. Ja sielläkin on sekä kokonaisia opinto-ohjelmia että yksittäisiä kursseja yliopistoilta ja yrityksiltä. Ja näitä tosiaan riittää. Tuossa tein pienen pistokokeen ja katoin esimerkiksi tuota Khan Academysta, mikä tuossa on viimeisenä merkittynä. Niin kyllähän se suorastaan vähän hämmästyttää, että miten paljon, miten niin kuin monista eri teemoista ja miten laadukasta ehkä tuota Khan Academysta semmoista niin kuin perustason oppisisältöä löytyy, joka on heti saatavilla ilman mitään sen kummempia kirjautumisia edes. Että kyllä siellä niin kuin, kilpailua tänne meillekin ja meidän muulle koulujärjestelmä selvästi aiheuttaa. Että todella kannattaa tutustua, jos suinkin sellainen mahdollisuus ilmentyy. No sitten jos mennään pikkusen taas toiseen suuntaan vielä. IT-alalla on nyt yleensä, niin aika paljon pelataan erilaisilla sertifikaateilla. Ja globaaleilla IT-jäteillä, niin kuin nyt Microsoft tai Amazon tai Google tai IBM tai Applekin uskoisin. Aika paljon on tämmöistä omaa koulutustarjontaa sekä englanniksi että sitten ainakin konekäännettynä suomeksi, joiden kautta pystyy sitten heidän ikään kuin itse sertifioimiaan sertifikaatteja tai heidän itse myöntämiään sertifikaatteja suorittamaan ja sitä kautta saamaan ikään kuin ei välttämättä Suomen koululaitoksen tunnustamaa osaamista, mutta työnantajien tunnustamaa osaamista ja siis sellaista osaamista, mitä työmarkkinoilla oikeasti tarvitaan. Ja ihan nyt vaan yksittäisenä esimerkkinä nämä Azuren, siis Microsoftin tämän pilvipalvelu Azuren erilaisiin palveluun liittyvät koulutukset ja kehittämisympäristöt. Sieltä löytyy ihan valtava määrä erilaisia oppimispolkuja, yksittäisiä kursseja ja niistä muodostuvia kokonaisuuksia. Siis se on todella taitavasti rakennettu tämä ympäristö, eli
vähän niin kuin saa valita, että minkälaiseksi asiat, haluatko kehittyä vaikkapa nyt ohjelmistokehittäjäksi tai admin-käyttäjäksi tai ylläpitäjäksi tai joihinkin muihin rooleihin, niin se, sieltä löytyy valmiit polut. Ja tosiaan sekä rahalla että maksutta näitä polkuja on sitten käytävissä. Tuossa nyt on, tämä on melkein niin kuin saa valita ammattinsa, että siitä vaan sitten omalla ajalla opiskelemaan. Itseäni voisi kiinnostaa esimerkiksi Microsoft Certified Educator. Okei, okay, ja jos nyt palataan sitä pilvenreunalta vielä vähän tällä lähemmäksi maanpintaa, niin kun siellä yrityksissä kuitenkin näitä tiettyjä toimisto-ohjelmistoja käytetään, Exceliä, Wordia, PowerPointia, ehkäpä OneNotea, Teamsia ja niin edespäin, niin esimerkiksi tuommoinen sivu Microsoft 365 Training, sieltä löytyy todella hyvää sisältöä vapaasti käytettäväksi. No joo, toiseksi viimeinen kalvo, onko tämä viimeinen asiakalvo, on se neljäs kohta siinä minun sisältölistassa, että voiko tällä tehdä rahaa tällaisella toiminnalla. Mä näkisin, että joko tosiaan semmoista niin vanhasta maksullista sisältöä, että minä tämän ja tämän asian asiantuntija teen verkkokurssin, jota myyn. Ja sitä kautta saan ehkä tämmöistä passiivista tuloa. Ihmiset voivat sitä kurssia käydä ja minä teen omia töitäni ja kurssi elää oma elämäänsä esimerkiksi. Tämä oli ehkä muutama vuosi sitten tämmöinen niin sanottu passiivinen tulo, vähän niin kuin muodikaskin termi. Ja en tiedä, onko nyt välttämättä jollain teknologia-alalla esimerkiksi niinkään suosittu ollut, ainakaan Suomessa, mutta monenlaiset hyvinvointivalmentajat ja muut sen sellaiset, niin on tehneet varsin menestyneitäkin verkkokursseja tämmöisen valmiille kaupallisille alustoille, kuten tuossa nyt yhtenä linkitetty campfire.com ja lukuisia muitakin ihan Suomessakin, sitä Campfirekin on suomalainen firma, tai tuotos. Ja niin se on niin yksi tämmöinen vartenottava ajatus, että pystyisinkö tekemään omalla osaamisellani ihan niin myymään sitä oppimateriaalina. No, verkkokurssin tekeminen ei ole helppoa. Siitäkin on hyvä linkki tuossa, että se nyt 9 vai 10 hyvää syytä vältellä, tai siis hyvää asiaa vältellä, kun tekee laadukasta verkkokurssia, tämmöisiä kivoja blogeja löytyy. Mutta sitten toisena tämmöisenä mahdollisuutena, että pystyykö sitä omaa osaamistaan tuomaan ilmi. Eli erityisesti jos on mikrokokoinen yritys tai yksinyrittäjä, niin aika monesti nykyään ihan sun markkinointimateriaalina toimii, kun vaikkapa siitä omasta toiminnasta tekee kivoja videoita nettiin, YouTubeen, nyt vaikkapa tähän muuhun sosiaalisen median ilmentymään, ja levittää niitä. Ja sitä kautta siis saa tunnettuutta tämän ja tämän asian tekijänä. Eli sekä tämä varsinainen myynti että sitten tämmöinen markkinoinnillinen näkökulma, niin kannustan miettimään, olisiko tässä yksi lisäkanava tulojen kasvattamiseen. Okei, no tiivistäen. Internetissä on tarjolla valtava määrä todella laadukastakin, toki myös laadutonta, mutta myös todella laadukasta ja täsmälleen tiettyihin tarpeisiin vastaavaa koulutustarjontaa, joka on käytettävissä silloin, kun ihmiselle se itselleen sopii tai vaikkapa yrityksellä tietty kouluttautumistarve on. Ja ne toimivat usein myös sisäänpääsykanavina virallisiinkin yliopistoihin sekä Suomessa että maailmalla. Yleensä laadukkaat kurssit tunnistaa niiden saamista arvostelusta ja hyvistä pistemääristä ja etenkin tosiaan teknisellä, matemaattis-teknisellä alalla, ohjelmistoalalla vaikkapa, on aivan huipputason opetustarjolla jopa maksut. Se, että kuinka hyvin joku tietty verkkokurssi sitten, kun on käynyt jonkun kurssin, niin kuinka hyvin se niin kuin yhteisö ottaa vastaan, että okei, sä osaat ton asian nyt, niin se on vaihtelevaa. Toisinaan vaikkapa näiden IT-jättien sertifikaattien kohdalla ne on ihan käypää valuuttaa, mutta sitten taas kun poimii jonkun yksittäisen kurssin jostain hieman tuntemattomammasta yliopistosta tai jopa niin kuin, että sillä on mitään yliopistoa tarjolla ollenkaan, niin ehkä sitä voidaan hieman tuhahdella, että no, minkähän kirjekurssi nyt on suorittanut, vaikka siellä olisikin ihan laadukasta opetusta ollut tarjolla. Tämä on niin kuin pieni ongelma tässä ainakin toistaiseksi.
Ja sitten tämä viimeinen oppisäännön luominen verkkoon vaatii todella panostamista. Se ei tapahdu hetkessä eikä kevyin askelin, mutta se mahdollistaa todella laajan näkyvyyden, todella laajan jakelun pienin kustannuksiin sen jälkeen, kun kurssi on tehty tai muu oppisäännö on tehty. Mutta tällaisia ajatuksia itselleni tuli tästä jatkuvan oppimisen, jatkuvan kouluttautumisen teemasta. Kiitoksia, että kuuntelitte.